Oletko sä koskaan itse duunannut simaa? Vappu lähestyy ja siihenhän kuuluu tietenkin ilmapallot, sokerimunkit, tippaleivät, mutta vappuhan ei ole vappu ilman perinteistä simaa. Ruvetaanpahan tekemään ihan perus simaa ja ensiksihän me tarvitaan tietenkin ämpäri. Ensimmäinen ainesosa, pari sitruunaa. Seuraavaksi tarvitsemme fariinisokeria. Seuraavaksi lisää makeutusta, lisää sokeria. Vielä äärimmäisen tärkeä ainesosa, hiiva. Tätä ilman ei tule simaa. Sitä tarvitsee vain pienen herneen kokoisen palan. Ja viimeisenä on itse rusina. Tällä siman teko vähän helpottuu, sillä rusinan avulla sinä saat selville, milloin tämä virvoitusjuoma on valmis. Näillä ainesosilla sä saisit jopa 5 litraa simaa aikaiseksi. Onko sulla muuten minkään sortin vinkkejä,